Moro ja tervetuloa takaisin tälle kanavalle, josta löytyy hyvät ja ajankohtaiset tiedot liittyen myyntiin ja asiakastyöhön, mihinkäs muuhunkaan. Ja jos myynnin ja asiakastyön salat siis kiinnostaa, niin tilaa tämä kanava tai peukuta ees tai jaksa jatkaa kattomista, mutta mitään ei ole pakko. Hei, käydäänpä sitten asiaan. Eli mä vastaan nyt semmoiseen kysymykseen, mitä kukaan ei toistaiseksi kysynyt. Mutta mä uskon, että se varmasti niin kuin teitä aina välillä mietityttää, että kun puhutaan closeaamisesta, niin ja sitten tämä, niin kuin tämä slogani, että always be closing, niin mitä se tarkoittaa suomeksi? No se tarkoittaa nimenomaan sitä, että viekää homma loppuun. Tämä oli itse asiassa siitä yhdestä roast-ohjelmasta, missä se Alec Baldwin roustattavana, niin se oli käännetty siinä siten, ja mun mielestä niin kuin varmaan ehkä kuvaa kaikista parhaiten niin kuin tota slogania. Että kannattaa katsoa se itse asiassa koko leffa nimeltä Glenberry Glen Ross, ja joka itse asiassa niin kuin vähän niin kuin harhaan johtavasti, hankala sanoa, suomennettuna sillä nimellä kuin myyntitykit. Eli suosittelen etsimään vaikka YouTubesta hakusanoilla always be closing. Mutta mä laitoin sen itse asiassa myös sitten, että jos et sä oikeasti niinku jaksa nyt kirjoittaa, niin mä laitoin sen tonne recommended sales videos to watch soittolistalle täällä mun kanavalla. Että käy katsoa se esimerkiksi niinku siitä, se on tossa alhaalla. et siinä oikeastaan niinku kaikki. Mutta siis jos sä niinku tykkäät myyntijutuista ja näistä aspa-jutuista, niin tiedät kyllä, mitä siis tehdä. Mitä Mikko Tuomi, a.k.a. myyntisuurvisiiri, voisi auttaa sinua myynnissä ja asiakastyössä? 4 eri tavalla. Tapa 1 on se, että tilaat tää kanava. Tapa 2 on se, että laita myös ilmoitukset päälle, niin et missaa näitä videoita. 3, kun sä katot näitä videoita, niin tee myös samalla muistiinpanoja, niin sä opit paremmin ja sun tehokkuutesi kasvaa. 4, jos sä oot ajautunut nyt jotenkin umpikujaan sun myynnissä, sinulla on joku tulipalokiire, joka liittyy myyntiin tai asiakastyöhön, sä et ole tarpeeksi verbaali tai jotain muuta vastaavaa, ota muuhun yhteyttä sähköpostilla, laitan sen tuohon alas, niin järjestetään vaikka Skype tai WhatsApp-videopuhelu, niin laitetaan asiaa eteenpäin.